Kaikille, me ollaan Uno, minun nimeni Joonas. Juuso. Ja tervetuloa retroperjantain pariin. Huhtikuun viimeinen retroperjantai ja pelinä on... Ice Climber. Ice Climber. Joo, Nessi. Kaksi pelillä me. Kyllä. Minulla ei ole mitään hajua kyseisestä. Etkö tiedä tästä? Ilmeisesti me vaan niinku yritetään kiivetä. Näin me on ymmärtänyt. Tää on meidän ensimmäinen vuori. Kiivetään huipulle. Mutta päästäänkö me tästä ensimmäisestä tasosta eteenpäin, niin se on kans kyllä... Kato, kun mölli yrittää tulla jo heti kimppu. Tää menee yllättävän. Mut siis, näähän kato legendaarisia tyyppejä. Mut älä jätä minuun jälkeen. Ei! Mut siis... Nice. Mikä väistöliike. Mut siis näähän on legendaarisia hahmoja, näähän on päässyt Super Smash Brosiin jo. Jaa. Mikun. Ei se synny uudestaan. Mikun. Venttä po mei. Elä... Ei! Come on! Ei! On muuten vaikeeta tuo hyppiminen. No niin. Jump... No niin. Pointees. Missä me oon? Kuolit se? Mitä ihmettä? En mä tiedä mitä tapahtuu. No, eikä mikään kuoli. Se väistä bonuskenttä ja mie pääsin mukaan. Nähän kato, sulla on joku aika vielä 20 sekuntia jäljellä päästä jonnekin huipulle. Ei! Nää hahmothan pääs jossain vaiheessa Super Smash Bros. Ei! You cannot do it. Kerrattu mun aikoissa vai mikä tuo on? Ei siellä ois ollu! Ai, bonuksia. Mä kerran ne yhtä munaa koisin. Mä kerran niinku jää kaks. Jäi! Right. Vitsi, miten vaikea on hyppii! Ne pois! Venttä pomii! Ne pois! Venttä pomii! Ne pois! Ei! Game over! Vaikka sä hyppäsin suoraan kuolemaan. En. Joo. Mitä onko? Herran jumala, mehän vedään tällä joku kuningas konsana. Mutta eihän tää nyt oo kivaa, että kun se ei pärjää tässä ja minä en. Porkkanata. Mitä? Siis, tämmösiä me ei muista yhtä. Ei! Tuo on. Pystyykö tässä tekemään niinku silleen niinku juoksuhypy? Ennenkö ei? Ei okay. Pääs silti läpi sen. Mut onkohan me vielä mukana me äsken sakeen? Joo, en. No sehän loppu äkkiä. Tää oli penskana niinku tosi hauska, mutta... Mut siis... Vaikea peli ikinä. Tai yks vaikeimmista. Pois! Ei! Mitä ihmettä? Ei! Ahaa, gotcha! Pystytkö ne hajoottamukaan? Ui! No mitä? Tippu pää. No viimeksi! Mitä? Juoksuhiekka! Ai, ei tää nyt näin pidä mennä! Mene sinä pois, Wii! Yritä. Te uudelle kunnia. Mut huomaa, että niinku Nessi-pelit on kyllä ollut. Mut sulla on eläimiä sentään vielä. Tää on ihan tylsää, että... Mitä se on nyt te kaaleja? Sinä onneton. Kyllä. Yrit. Noin. Ei. Hyvä! Ei! Ei me pääse silti läpi se! Niin, me ei jatka vieläkään. Vitsi, tätä on tullut penskana hakattu niin älyttömästi tätä peliä. Mutta ei oo mitään muistikuvaa siitä, että miten pitkälle. Mutta minä olen ylpeä siitä, että me päästiin sentään sinun ansiosta suurimmaksi osaksi. Me päästiin sentään eka kenttä. Ei ole ihan perus Uno.
Siitä ylös. Noin. Kyllä. Sä oot vähän liian hyvä tässä. Ei! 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 Mitä? Ei! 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 Oi, oi! Tsemppaa. Bonuskenttä. Bonus stage. Nyt kerätään kurkkuja. Mikä? Siis... Ei! Ei! Onks nää vaan niinku eskimoita, jotka kerää vaan vihanneksia? Neljäs vuori! En minä hätii. Tää on hyvin outo peli, miettii. 8500 pistettä. Ja sitä vuotta. Ei, ei väärä suuntaan! Game over! Päästi neljäntte. Neljäs. Noni, pistää... Eiku viies? Viies, mä oon tän five. Ei, älä vie sitä, mikä se onkaan. Munakoissa. Älä vie mä en munakoissa. Eiks tuo se paha emoji? Näyttää kyllä aika... Hei, mie aloitan hyvältä paikalla. Miks tää on niin harvinaisu... Paikki... Kuole, kuole, kuole! Hei! Tää eikä... Ei tästä tuu mitään. Me pois! Me pois! Ei se suukkii sen! Come on. Ei! No! Yes! Kuole! Siis puhun siulle. Ai miulle? Joo. Miksi? No kun sinä tapoit miulta. No se oli vahinko! Älä työnnä minun! Täällä ei mitään eskimopusuja jäällä nyt. Jää yli! Kuole, kuole, kuole! Tämä! Kuole, kuole, kuole! Ei! Ei. Ahaa! No, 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 no. Minä odotan kyllä sinua. Eiku. Ei voi aloittaa ottaa. Eee! Hop. Miten tää... Hop. Hop. No! Nä! Hop. Hop. No! Ois! Ui. Hop. No! Yes! Oi, oi, oi. Älä, minä ei, ei, ei. No! Almost. No! Ei! Ei, se liikkuu tuossa! Ois! No, no nyt sinä jätit sen koko höyskä. Ei, kun sinä tulit siihen! Ei, kun minä olin vaan just iso. Älä nyt tuu siihen! Hei! Minäkin haluun ylös. Moi. Minä tuun! Vai Uuso! Minä otan tän. Ei! Minä kuolaan! Niin? No se... Minä halusin munakoisa. Ei! Liian aikasi. Hei, päästä sille läpi. Oli se haaste eessä kyllä. Hop. Hop. Ei! No, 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 ei ku, mitä? Kumpi me on? Jaa, no me kuoli. Kaikki tippuu päähän. Bye. Bye. Yeah. I'll be waiting for you. Boy, come on. Yeah. Game over. Hey. Alright. Hey. Hey. Yo. Vielä kerran. Vielä kerran. Se vei meidän munakoison. Olemme eskimoita, mä haluan me munakoisomme takaisin. Minun munakoiso! No. Pitää ottaa seuraava pilveä. Mä haluan pilveä, pilveä, pilveä. Hop, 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 hop. No! Ei, I want in! Eiku, on. Vai... Ei! Hop! Ja hop! Ei. Hup! Aha! Jaa, I'm dead. Ei! Meet it.
No! Mä sanoin, että se lintu tulee. Vielä on. Yritiksi! Odotan sua. Joo! Juu, hei! Kun ei nää hypi. Ei nää hypi. Joo, se juu. Ei, ja taas! Sama juttu. Almost. Nice down. Ei, me en pääse tästä. Ei kun juokse sinne. Niin, aivan totta. Niin. Jes, päästin läpi tää kenttä! Sä oot kyllä aika mestari tässä. Kerran munaa koiseen. Et kerran. Ota yksi. Et pysty rikkoa tota aikaa. En pysty. Meni hyvää. Ei kun itse asiassa. Ei! Ei! Jes, munaa koiseen! Ai niin, game over. Unohin jo ihan täysin, että me on mukana enää tässä. Miks tää näyttää samalta? Ei mut, no me palattiin varmaan sen edellinen kenttä. Me ei päästy tätä läpi. Ei mitä. Miks me ei oo ikinä ajatellut tota, tai siis tajunnut tota? Älä sinä ruppe siellä rakentelemaan mitään senkin joku. Se on ehkä ihan hyvä asia. Takasi! Ja ei! Ja ei kun ympäri. Ja ympäri vaan. Takasi! Takasi! Pois! You can do it. Oh no! Yes. Siihen. Hyppä siihen vasemmalle. Siihen. Ei kun! Mikä? Mikä? Siellä on jääkarhu! Speedossa. Jääkarhu speedossa. Pois! Jus! Pääsin läpi! Nice. Porkkana. No! You can do it. Go. Hop. Nää mitta! Hop. No. Hop. Pistoista. Pelin tänne. Hop. Screw this! En edes onnistu itsemurhassa! Jei, 7! Tää on kyllä oikeesti... Miks me pelaattaa tätä? En mä tiedä, se on kato retropäivä. Muuta päivä. Ja suoraan on. Game over! Joo, nyt riittää. Mitä tässä oli? 32 vuorta. Joo, testataan viimeinen. Tätä ei kovin kumpu. Ei näytä ihan. Ei. No alku näytti jo. Bonus stage näyttää aika... Ei niin lupa... Herranjestas! No! Ei! Ui! Haaa! Katos, missä mie on. No! Ei! Ai! Mitä? Siis... Ah! Me on vaan... me on vaan niinku respawn... Onko me hengissä? Oh. Eiku niin onkin! Mitä kautta me mennään? Ei! Ei! Game over! Game over. No, tyypillistä Uno. Aivan. No! Tää on jotain Nintendon ensimmäisiä pelejä siis. Joo. Vanhoja klassi. Kato, sä vaatteet täyttis. Kolo. Mene, juokse. No niin, meneenkin! Juokse. Niin. Sinä Hamiltoni Eskimo-puvus. Jaha, teemme savailta. Niin. No! En tee täältä sitä! No! No! Me pasin sen läpi! Nice. Ja kohta kuolet. Yllättääkö se ole? En tiedä. Vitsi miten, niinku, siis on oikeesti niin tarkka. Vai ei se sitä kattominen? Näkö ihan? 19. Hop.
Meillä on kertaakaan kuitenkaan huipulle päästä. Eikä päästä vieläkään. Joo. Joo, eikä tää ollut tässä. Joo, nämä vähän. Tää oli kyllä. Joo, jos kertaa sanoit, että tää oli ensimmäisiä Nintendo-pelejä ja tämmösiä klassikoita, ja minä olen nyt näköjään ensimmäisessä kentässä täällä pomppimassa. Jei! Siis vuodelta varmaan 85 on julkaistu. Elikkä Marion kanssa ensimmäisiä. No niin. No, tää on sitten. En nyt tiedä, onko tää kestänyt aikaa. No kyllähän tää niinku tämmösenä yksinkertaisuudessaan toimii. Mutta onhan se siinä, että nää on niinku legendaarisia hahmoja. Nää on kuitenkin päässyt Super Smash Brosiin ja mutta kaikkea tämmöstä. Mutta jos verrataan Super Marion hyppyhommiin, niin tää on niinku hyppyminen koodaukselta ja toi, niinku mihin se osuu, niin on ihan eri kaliberia kuin Mariossa. Mariossa se on jotenkin tarkempi, minun mielestä. Joo, joka tapauksessa tämä oli viimeinen retroperjantai Nessi-kuukaudelta, huhtikuu. Ja tämä oli Ice Climber, ja vähän myöhemmin tulee sitten Retrolotto erikseen, spesiaali case itse asiassa. Tuleeko se erikseen? Tulee. Ah, nice. Muutenhan tästä tulisi vähän yli pitkä tästä videosta, niin ja kukaan ei jaksaisi katsoa. Tulee. Nopeasti tämän leikkaan lyhyeksi. Kyllä se nyt erikseen tulee. No, että se tulee nyt erikseen. Voisi periaatteessa sanoa, että tästä alkaa niin kuin uudenlainen retrolotto meillä nytten tästä hyvästä. No, toivon vaan. Kyllä. Että kuten sanoin, myöhemmin tulee toinen video Retrolotosta ja spesiaali case. Näette sen sitten vähän myöhemmin. Kyllä. Joka tapauksessa tämä oli huhtikuun viimeinen Nessi pelinä Ice Climber. Me ollaan Uunuduo, Joonas kiittää. Juuso kuittaa. Ja me näemme myöhemmin Retroloton parissa ja ensi viikolla Retroperjantain parissa. Hyvää yötä.